jääkaapissa sulamassa 3 vuorokautta ja nyt otettiin se pariksi tuntiksi tuohon lämpeämään niin ennen kuin ruvetaan keittelemään sitä sitten. Tästä lähtee noitten vihannesten pilkkominen tai mausteitten, eli siinä mä kuorin inkivääriä sinne, pari tuommoista palaa. En tiedä mitä noin nyt olisi painanut, mutta että mä nyt oletin, että ne on riittävät. Sitten oli 3 sipulia, keltasipulia ja sitten oli valkosipuleita, oli 3 tuommoista kynnetöntä valkosipulia. Ja mä pistin 4 osaan. Ja sitten mä noin kans pilkon vähän pienempiin palasiin nämä inkiväärit. Inkiväärit vähän pienemmäksi, että tulee makua niistä sitten, että ja noi chilit mä teen vasta viimeisenä, koska pitää laittaa sitten hanskat käteen, kun niitä käsittelee. Et mä nyt laitan nämä inkiväärit ja valkosipulit ja sitten keltasipulit, niin nyt ensimmäisenä pilkon tämmöisiksi suuriksi paloiksi toi sipulikin vaan ihan ronskisti vaan, että ne sinne sitten sulaa sinne sen liemen sekaan. Et se on kyllä jännä, että kun sitä keittää sitä lientä, niin ne niinku hajoaa sinne, ne sulaa noi kasvikset sinne ihan sinne sekaan, että siellä voi olla muutamia sattumia, mutta että hyvin vähän. Et saa nyt nähdä sitten, minkälaista tulee, että viime jouluna tehtiin kanssa ja se oli kyllä todella hyvää. Mutta samalla tavalla tehdään nyt, niin ei kai se siitä miksikään muutu, että kinkku on 100 grammaa painavampi, ettei mitään muuta eroa ei ole siinä. Että. Ja nyt sitten tulee chilien vuoro, että hanskat käteen ja sitten mä otan noi siemenet pois, että kun noista ei koskaan tiedä, vaikka nämäkin on mietoja chilejä, että ne voi olla joskus tosi tulisia, niin mä otan noi siemenet aina pois, niin sitten ei ainakaan tule mitään yllätyksiä, että toi liemi olisi semmoinen, että tukka nousisi pystyyn, kun sitä maistaisi, että ei sekään ole kivaa, kun on liikaa chiliä, ei siitä nauti siitä. Se mun mielestä ruoka menee pilalle, jos on liikaa chiliä. Tietysti joku, joka tykkää syödä pelkkää chilin makusta, niin se on taas eri juttu, mutta että me nyt ei tykätä syödä chiliä, mutta että sitä pitää olla niin kuin silleen kohtuudella, että ei liikaa. Että nää sitten vaan palasiksi. Että tää on loppujen lopuksi aika nopeeta tehdä nämä jutut, mitä tuohon tulee, tuohon liemeen pilkkoon. Ja sitten vaan, kun nämä on saatu kaikki, niin sitten laitetaan aletaan sitten työstää sitä kinkkua. Mutta nyt tuli noita tähtianiksia sinne. Ne on myös semmoinen, mulle ollut semmoinen uusi tuttavuus, mutta ne on ihan hyviä. Ja sitten tulee ruokosokeria. Ja sitten tulee suolaa. Mäkin vähän laitan kaikkia vähän nyt enemmän, mitä ohjeessa on, koska toi kinkku on 2 kiloa ja siinä ohjeessa on 1–1,5 kilon kinkun se ohje. Siinä nyt menee mittari jo ja se näyttää 14 astetta on toi kinkun sisälämpötila ja sitten me halutaan se 82 asteiseksi se lämpötila siinä kinkussa. Ja nyt se laitettiin jo tonne kattilaan. Ja siinä on sitten korianteri, eli fairin makusta, niin kuin joku sanoo, mutta ei se ole. Niin se tonne kattilaan.
Ja sitten tuolla saksen kärjellä mä laitoin noit silit, ettei koske niitä paljaalla käsillä. Että muut sit voi laittaa, työntää tosta sinne. Että jos chiliä jää vahingossa käsiin niin, ja sit koskee vaikka silmään, niin sit se onkin koko ilta pilalla, kun kirvelee silmää. Et se on kyllä tosi kauheata, jos sitä menee silmää tai nenää tai johonkin silleen, niin että kannattaa kyllä huolehtia, ettei koske paljaalla kädellä. Ja sitten avattiin 6 tuommoista 033 kokista ja ne nyt kaadetaan tonne. Että katsotaan, että niin monta kaadetaan, että toi kinkku peittyy silleen, että se just peittyy. Että se on tuolla ton kokiksen uppeluksissa kokiksesta, että siinä vähän nopeutetaan, että kaadetaan 2 pulloa kerralla. Että 6 me taidettiin kaataa tähän nyt. Että sitten sitä täytyy aina katsoa, että yleensä on jouduttu lisäämään sitten puolessa välissä sitten lisää, että saa nähdä nyt sitten, joudutaanko nyt lisäämään. Se kuohuu vaan toi kokis niin kauheasti, että... Ja nyt sitten mä laitoin vasta tämän sokerin ja suolan, että ne on, kun ne olisi voinut kuohua vähän enemmän, jos siellä olisi ollut jo se ennestään toi sokeri ja suola siellä, niin mä jätin ne viimeiseksi. Niin. Nyt se on sitten vaan, että odotellaan, että milloin se alkaa kiehumaan. Ja siellä se nyt kiehuu ja se lähti ihan hyvin kiehumaan ja sitten vähän välillä noita tökitään noita kasviksia sinne uppeluksiin, kun ne nousee ton kinkun pintaa tohon. Niin. Ja sitten kun se oikein kiehui, niin sitten käännettiin nappula 2, että se sai sitten kiehua. Että se kiehui tuommoista ihan sopivaa kiehumista, semmoisen, olisiko se kiehunut vähän reilu 3 tuntia. Ja yhdessä vaiheessa Hekku kävi kattoon, niin se oli 68 astetta oli toi sisälämpötila. No sitten oli mennytkin kokista, niin sitten kaadettiin 1 kokispullo lisää. Että sinne meni niin kuin 7 kokispulloa, jotka on 033, on niin kuin toi 1 pullon mitta. Että 2 litraa 33 senttiä meni niin kuin kokista tohon. Ja sittenhän se oli 3 tuntia, niin sitten se oli se 82 astetta, mikä me haluttiinkin. Ja sitten otettiin maistiaiset ja sitten lähdettiin haudoille. Tässä taas lähdettiin vähän hoitelemaan tämmöisiä unohtuneita ostoksia ja sitten käydään samalla hautuumaat, ettei huomenna tarvitse sitten, kun on niin kauheasti ihmisiä huomenna hautuumaalle menossa, niin nyt tää käy näin kitkattomasti samalla kun menee hoitelemaan muutama kauppaostoksen vielä, niin et paistettiin kun keitettiin nyt se kinkkukin, se jäi sinne liemeen nyt vielä odottamaan meitä kun me tullaan kotiin, niin sit otetaan se sieltä pois ja jäähtymään vähän, niin sit saadaan maistaa. Että nyt tullaakin kohta tänne Pitäjän kirkon. Siellä näkyy nätti kuusi, että toivottavasti mä saisin sitä vähän kuvattua. Niin onhan täälläkin porukkaa. Siellä on varmaan tuolla kirkossa on joku. Ei kai siellä mitään konsertteja nyt on. En tiedä. Onhan se täälläkin liikennettä. Varoja mennä nyt, kun ei tästä pääse muuten mitenkään. Siellä se on nätti kuusi tännekin laitettu. Mun äiti on täällä tossa
yhteisuurnalehdossa, niin sinne viedään nyt sitten kynttilä. Tai mä oon tässä vaan niinku seuraneitinä, vaikka Hekku vie, vaikka on mun äiti, mut kun mun jalat on taas polvet niin kipiät, niin mä pysyn täällä autossa. Siinä on Helsingin pitäjän kirkko valaistuna. Ja kohta näkyy toi äidin laatta, eli Anja Kyllikki Toivonen. Ja siinä on vähän tästä yhteisuurnalehdosta, että siihen äiti on aina halus mennä sitten, kun hänestä aika jättää. Nyt on sitten äitimammalle viety kynttilä, tai Hekku sen kävi sinne laittamassa ja löysi oikean laatan, että kynttilä meni siihen oikeaan suuntaan, että missä se äitin laatta on. Niin nyt jatketaan sitten tonne Honkanummelle päin. Siellä on pari hautaa, missä pitää käydä. Tonne eteenpäin. Kyllähän täällä tätä liikennettä näkyy olevan. Ennen tää oli niinku yksisuuntainen. Nyt tänne näköjään saa mennä. Niin, eikö sit varmaan onkaan se sitten huomenna, kun on enemmän liikennettä, niin sitten tää on niinku poistumisreitti. Joo, on ainakin ollut aikaisemmin. Aikaisemmin ollut. Tuolta tulee auto, mutta se pitää väistää. Kello on vähän yli 5 ja on tosi pimeetä. Nyt ollaan sit matkalla Honkanummelle. Et kyllä täällä on vähän liikenne muuttunut mutta tossa oli tietöitäkin aika paljon, mutta kun vähän ajettiin jo harhaa, että piti tehdä tuolla yhdessä ympyrässä koukkaus takaisinpäin, että sit kun on pimeetä, niin ei näekään sitten kunnolla. Nyt saavutaan tänne Honkanummelle, niin käydään ensin Hekun vanhempien haudalla ja sitten tullaan tänne toiselle puolelle, niin mun tyttären haudalle. Milla tyttönen, joo siellä. Täällä on kaunis kuusi. Kuusi on, meidän taas toi tuulilasi on niin likainen. Onhan se upea toi kuusi. Täällä on kyllä aika paljon porukkaa. Et monet näköjään tulee tälleen niin kuin ennen jouluaattoa. Onpa siellä nättiä, kun on sytytetty noita kynttilöitä. Siinä oli hyvät heijastimet tuolla, kun oli tommoset niin kuin hienot ihan. Tässä nyt lähennytään sitten tyttöni Millan haudalle. Mennään tästä tälle uudelle puolelle. Onks tossa toinen kaista tossa? Ei, onko se bussipysäkki? Aikamoista sutinaa se on täälläkin, vaikka monet niin kuin jättää sen aattoon.
Se on tonne suoraan, täällä ei ole valoja ollenkaan. Se on heti tän parkkipaikan jälkeen vasemmalta sitten. Ton auton jälkeen vielä. Oliko se 63 vai 65? Tästä näin tää asuriin tästä. Ja sit se on tos, kun on toi vesihomma on tässä ajaa kauhean kovaa. Tässä näin. Milla jouduttiin heti syntymän jälkeen viemään lastenklinikan sydäntutkimuksiin, kun sydämestä kuului jotain outoa ääntä, mutta mitään ei ollut tehtävissä, koska hän eli sitten vain 7 vuorokautta. No tässä nyt sitten on kinkku otettu pois siitä liemestä ja sitten leikataan siitä tuo verkko pois ja siinä on se herkullinen Coca-Cola-liemi, missä se kinkku keitettiin, niin ei näy kuin muutama sipulin pala siellä, että nyt lähtee toi verkko ja se lähtee suht hyvin tosta pois, että se ei ole kovin pahasti siihen jäänyt kiinni, että se on vielä vähän lämmin, vaikka se oli tossa, kun me käytiin siellä haudoilla. Vaajalle kanssa. Mm. Ai saatana. Hyvä. Mm-hmm. Mm-hmm. No niin, ja sitten ääntä kohden. Ja onko hyvä? Oi hitto sentään. Niin mureta ja hyvää ja kosteeta, että voi oksat pois. Ja tämähän nyt on parempaa kuin viime vuonna melkein. Mutta oli se viime vuonnakin hyvä, mutta... Joka vuosi se paranoo Tai vaan. sitten sitä oppii syömään tätä. Tää on kyllä niin... Täällä tuoksuu ihan semmonen aasialainen ruoka, kun toi korianteri ja inkivääri ja valkosipuli, kun ne on kiehunut tossa. Ja kun toi liemihän on ihan sairaan hyvää. Tämä on nyt 3. vuosi, kun tehdään kokiskinkkuun, niin eka oli vähän... Sekään ei huonoa ollut, mutta joka vuosi on parantunut. Niin. Viime vuonna 10 kertaa parempaa kuin edellisvuonna ja tämä on vielä siitä parempaa. Et suosittelen kyllä. Ainakin kokeilemaan, jos ei muuta. Aina pitää kerran elämässä kokeilla, paitsi ei omaa isäänsä. 7 pulloa kokista menee tähän. Vähän reilu 2 kilon kinkkuun. Eikä tää ole paljon edes kutistunut. Tää oli 2 kiloa 200 100 jotain ja viime vuonna oli 2 kiloa 100. On niin mehevää kyllä hitsiläinen. Perskuta rallaa. Kyllä me ollaan hyviä, vaikka Hellahan sen tekikin, mutta kyllä me ollaan hyviä. Joo, ei tarvi kuin katella Promesaa telkkarista kinkku vaan. Viihdettä ja täällä itse kinkku tekee omaa viihdettään meille. Mitä se oli? Vähän reilu 3 tuntia. Joo, ihmeteltiin, että nytkö se kello jo soi. Eli niin... 82 oli tämän lämpötila, kun sammutettiin toi uuni ja sitten me lähdettiin haudoille. Ja me oltiin varmaan, reilu tunti oltiin tuolla, 1,5 tuntia tuolla kauppahautareissulla. Niin, ja mä sitten otin tämän sitten nyt sen jälkeen pois sieltä liemestä. Että on tosi lämmin ja toi kattilakin on, tää on ihan kuuma vielä. Ja toi on ihan juotavaa toi nestekin tuolla vielä.
Että täytyy Sitä ei tarvi mihinkään kaataa, kun pistää kurkusta alas vaan. Se on niin terveellistä, kun siinä on inkivääriä ja valkosipulia ja sipulia ja korianteria ja sitten siinä on suolaa ja chiliä. Chiliä on myös. Tommosta se on. Et ne on melkein niin kuin sulanut ne mausteet sinne. Et vähän näkyy sipuliin, kun mä jätin ne aika isoiksi ne sipulit, niin niitä näkyy. Mutta ihan kun tuosta tuli sipuli, kun juotiin ennen kuin lähdettiin, maistettiin lientä, niin tuli sipuli suuhun, niin se vaan niin kuin suli suuhun. Että kuka haluaa ohjeen, niin voin laittaa. Tää on niin helppo Laitetaan tehdä. ohje tuohon perään. Niin. Ai niin joo, me voidaan laittaa ohje siihen, niin se ei kuka haluaa, tai kannattaa. Joo, ei tätä voi kuin suositella. Kaikki muut on huonoja kinkkuja kyllä. Kyllä niin kuin... Ei uunissa ei tule näin hyvää kyllä. Ei. Ei tuu, ei. Tää on niin mureeta. Pitäisikö ihan laittaa silmät kiinni? Niin kuin monet tekee, että kun se on niin hyvää, niin hyvää. No tää on kyllä niin hyvää, että täytyy toi verkko ottaa kokonaan pois sitten. Niin. Ei meinattu malttaa tulla tuolta hellan vierestä pois, kun otettiin sitä verkkoa siitä kinkun päältä. Syötiin siitä jo ja sitten tehtiin tämmöiset niinku aaton tämmöiset alkupalalautaset, että pakkohan se on syödä, eihän voi jättää, se on niin hyvää, niin pistää sitten huomenna vähän sitten nätimmin, mutta nyt on tämmöiset pikkusalaatti, alkupalat ja maitoa sen kanssa, niin eiköhän tästä saada vähän joulutunnelmaa, kun ei kummallakaan sitä ole. Siinä on meikäläisen salaatti sitten, että tuo Annikahan jo sanoikin tarpeelliset määrät selostusta tuohon, niin ei muuta kuin hyvät joulut vaan kaikille sinne, niin jos tätä nyt joku katsoo. Lähetätkö säkin? Hyvää joulua! Moikka!